Ja tervetuloa viimeisen Skilltreak tutuiksi jakson pariin. Ja tässä viimeisessä jaksossa me käydään läpi nyt tämä Fugitive Skilltree. Todii, aloitetaan tästä Gunslingerista, eli Equilibriumin perusversiolla. Se aika, kun sä vaihdat sun primarista pistooliin ja toisinpäin, niin se aika nopeutuu 33%. Ja Aceillä sä saat 8% lisää tarkkuutta sun kaikkiin pistooleihin. Sitten Gunnat perusversiolla, kaikkien sun pistoolit, mikä käyttää lipasta, eli ei revolverit, niin niiden lipaskapasiteetti nousee 5 patruunalla. Ja Aceillä kaikkien sun pistoolien tulinopeus nousee 50%. Sitten Akimbo. Sun kaikkien Akimbo-aseitten, mukaan lukien myös Akimbo-konepistoolit ja haulikot, niin niitten toi stability penalti pienenee 8%, eli ne saa siis enemmän stabilityä. Ja Aceillä ne saa vielä sen 8% lisää stabilityä, ja sen lisäksi ne saa 50% enemmän paukkuja, ne sun Akimbo-aseet. Ja tää tosiaan siis pätee, tää Akimbo-skilli, niin pistoleihin kuin niihin Akimbo-konepistoleihin ja Akimbo-haulikoihin. Sitten 100 talent. Kaikkien sun pistooleiden damage nousee 5:llä. Ja Aceillä ne nousee vielä lisää 10%, eli yhteensä 15% lisää damage. Sitten Desperado. Perusversio, joka kerta kun sä osut viholliseen, niin sä saat 10% tarkkuusbonuksen 10 sekunniksi. Ja tää stäkkääntyy 4 kertaa, eli jos sä vedät 4 peräkkäistä osumaa sun pistoolella, niin sulla on 10 sekuntia 40% parempi tarkkuus sun pistooleissa. Ja Aceillä sä lataat kaikki sun pistoolit 50% nopeammin. Sitten Trigger Happy. Perusversiolla aina kun sä osut viholliseen, niin sä teet sen jälkeen sun pistooleilla 120% enemmän damagea 2 sekunnin ajan. Eli periaatteessa jos sä osut osumman perään, niin sulla on, sä pystyt periaatteessa ylläpitämään tuota 120% boostia käytännössä loputtomiin. Ja Aceillä se nostaa sen ajan, mitä se kestää, niin tuosta 2 sekunnista 4 sekuntia. Eli jos saat 4 sekuntia osumatta kehenkään, niin se silti pysyy sulla sen 120% enemmän damagea. Mutta sitten sen jälkeen, kun se menee, se 4 sekuntia on mennyt, niin sitten se nollaantuu. Ja sitten se on taas seuraavasta osumasta. Se nostaa sen tuohon 120. Sitten tämä Revenantti, eli Nine Lives, niin perusversiolla se, kun sut nostetaan, kun sä meet maahan, jos nostetaan ylös, niin se hipareiden määrä, mikä sulla on, niin nousee 50%. Eli jos sä meet maahan ja nostetaan, niin sullahan on ihan murto-osa sun helasta jäljellä. Niin tää nostaa sitä vielä 50%. Ja sitten Aceillä sulla on 1 alasmeno lisää ennen kuin sä meet custodyin. Eli kun normaalisti se on 3, tai one downilla 1 kerta, kun sä voit mennä maahan, niin tää nostaa sen niin kuin peruspeleissä, että sä voit mennä 4 kertaa maahan ja one downilla sen 2 kertaa. Eli one downille periaatteessa ihan ehdoton skilli on tää Nine Lives-sineissä. Sitten Running from Death. Perusversiolla sä lataat sun aseet ja lataat ja sit vaihdat aseesta toiseen 100% nopeammin 10 sekuntia sen jälkeen, kun sut on nostettu maasta ylös. Ja Aceillä sä liikut vielä sen lisäksi 30% nopeammin 10 sekuntia sen jälkeen, kun sut on nostettu maasta ylös. Sit Up You Go.
perusversiolla 130% vähemmän damagea 10 sekuntia, selkeys on nostettu ylös. Ja Aceillä sä saat vielä 40% lisää siihen helaa, mikä sulla on ylös nostettaessa. Eli se stack kääntyy tämän Nine Livesin kanssa, eli yhteensä sit sulla on 90% enemmän hipareita, kun nostetaan ylös. Sitten Swansong perusversiolla, kun sun hiparit menee nollaan, niin sen sijaan, että sä meet putoot maahan, niin sulla on 30 sekuntia, sä pystyt vielä pystyssä 3 sekuntia sen jälkeen, sillä että sun liikuntanopeus on 60% tavallisesta. Eli kun sun osuu, niin sulla on vielä 3 sekuntia aikaa sen jälkeen liikkua, sä oot periaatteessa sen 3 sekuntia kuolematon. Mutta tosiaan tollaan, että sun liikuntanopeus on 60% hitaampi. Ja tää ei toimi, jos sä putoot jostain tai sitten tosta tulidamakesta. Esimerkiksi jostakin omasta Molotovin koktaaleista muista, niin se ei aktivoidu. Ja sitten Aceillä se nostaa sen ajan, mitä sulla on aikaa sen alasmenon jälkeen, niin 3 sekunnista 6 sekuntiin, ja sen lisäksi sulla on vielä sun aseessa sen 6 sekuntia loppumattomat panokset. Sitten Feing Dead perusversiolla sulla on 15% chanssi, kun sä menet maahan, niin päästä takaisin ylös. Ja Aceillä sä saat siihen vielä lisää 30% mahdollisesti, eli yhteensä 45% mahdollisuus, kun sä menet tonttiin, niin että sä pääset yhtäkkiä saman tien ylös ilman, kukaan nostaa sua. Sitten Messio perusversiolla, kun sä menet maahan, jos sä onnistut siinä maassa ollessa tappaa vihollisen, niin sä pääset suoraan ylös siitä sen jälkeen. Mutta tää toimii vaan yhden kerran, perusversiolla vaan yhden kerran per kenttä. Ja Aceillä sama idea, mutta jos sä käytät Doctor Packia, niin sit sulla on taas se yksi chanssi siihen, että kun sä meet maahan ja ammut vihollisen, niin pääset ylös. Eli perusversiolla yhden kerran, yhden kentän aikana ja Aceillä aina, ja se Aceillä, niin sä saat aina yhden mahdollisuuden lisää, jos sä käyt Doctor Packilla siinä välissä. Sitten viimeisenä Brawler, eli Martial Arts. Perusversiolla sä otat 50% vähemmän läimää vihollisten noista melee-atakeista. Ja Aceillä saa sulla 50% suurempi chanssi, kun sä lyöt vihollista meleellä, että se nokauttaa, eli kaatuu taakkepäin. Sitten Bloodthirst perusversiolla, jos sä saat sun meleellä tapon, niin sen jälkeen jokainen isku, minkä sä saat siihen seuraavaan viholliseen, niin jokainen isku on 100% tehokkaampi ja se stäkkääntyy maksimissaan tohon 1600%. Ja se efekti nollaantuu aina, kun sä saat tapettua sen vihollisen. Eli periaatteessa, jos sä tapat vihollisen, ja sitten sä menet hakkaa sitä seuraavaa vihollista, niin jokainen sun isku ennen kuin se seuraava vihollinen kuolee, niin on aina 100% tehokkaampi. Ja sitten ei sattuna, kun sä onnistut tappaa vihollisen meleellä, sä saat 50% nopeusbonuksen lataukseen 10 sekunniksi. Eli sä lataat sun perusaseita 10 sekuntia ton 50% nopeammin. Sitten Pumping Iron perusversiolla perusvihollisia vastaan sä saat 100% enemmän melee damagea ja Aceillä kaikkia spesiaalivihollisia vastaan toi plus 100% sun melee damageen. Sitten Counter Strike, kun sä pidät sitä melee nappia pohjassa, eli lataat sitä. Jos vihollinen yrittää lyödä sua siinä vaiheessa, kun sä oot siinä, pidät sitä meleitä pohjassa, niin sen sijaan, että sä ottaisit damagea sitä vihollisen lyönnistä, niin sä vaan tönäset niitä taakkepäin. Mutta ne viholliset ei ota damagea siitä, kun ne tönästään taakkepäin. Ja Aceillä, jos sulla on se melee-weaponsi taas pohjassa, ja
jos cloakeri yrittää potkasta sua, niin sen sijaan, että sä menisit maahan sit potkustaan, niin se tönäsee sen cloakerin vaan taakkepäin. Mutta se ei edelleen kautta damakee siitä se cloakeri. Sitten Berserker perusversiolla, kun sun hiparit menee alle 50%, niin sä teet 250% enemmän melee-weaponseilla ja sitten olla sillä sahalla niin damakee. Ja ei sillä, kun sä meet sen, taas sen alle 50% hipareissa, niin sä teet 100% enemmän läimää kaikilla muillakin aseilla, paitsi heitteillä ja sitten noilla granaatin tai raketin heittimillä. Ja tää myös blokkaa, kun sä meet sen alle 50%, niin esimerkiksi jos sulla on jokerit, niin ne ei hiilaa sua siinä vaiheessa. Sitten Frenzy. Sä saat vaan lähtökohtaisesti 30% sun maksimihipareista, eli ne putoo siihen suurin piirtein yhteen kolmasosaan, ja sä et pysty hiilaamaan sen ylitte, mutta sä otat 10% vähemmän ylipäätänsä kaikkea damagea. Ja kaikkien esimerkiksi jokereiden hiilaus, se teho, niin pienenee 75%. Ei sillä. Ja nyt sä otat 25% vähemmän damagea, mutta nyt siihen 30% asti, niin sulla esimerkiksi jokereiden se healing-efekti toimii ihan normaalisti. No niin, siinä saatiin päätökseen Skill Treat tutuksi sarja. Seuraava sarja, mitä mulla kävi mielessä, mitä voitais tehdä, niin mä teen joko mä käyn noita perkdekkejä läpi vähän tarkemmin, tai sitten mä käyn noi kaikki diploomit läpi, että mä en ole vielä päättänyt, että käykää laittaa kommentteihin, että kumman haluutte mieluummin. Tai kyllä mä oon todennäköisesti tuo molemmat tekee, mutta kumman te haluaisitte ensiksi. Mutta ei kai siinä muuta. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas ensi videon parissa. Hei hei!